Pistä ne niille. Tässä on dokumentti tästä, hei. Sano mikä on fiilis. Aika vaan, että sulla tulee palomaan vähän. Mä veikkaan, että vaikka tätä hyvin. No niin. Prosentit on kohdallaan. Odottakaa. No niin. Making of loppuu nyt. Otatte siitä teipistä pois. Et ihmetellään sitä, että ihmetellään sitä, kuinka se polttaa sun nenän. Joo, pistä vähän silleen. Lauri! Pistä vähän tuonne päin. Vähän sinne. Saattaa polttaa vähän sun ihoa, mutta älä tiputa sitä. Ota! Vittuako meille siinäkin? Ei kun meet hei toisinpäin. Mut jos toi tiputtaa sen, niin Tonne se paine aalto on niin valtava, että... Toisinpäin. Toisin on meitä. Mäkin noin tähän. Siinä teillä on toisinpäin. Nyt se näkyy paremmin. Näinkö? Pitää tehdä. Noin. No onko se oikeinpäin? Onko se oikeinpäin? Onko se oikeinpäin? Tarkastakaa nyt vielä. On. Se on, no vittu, ei kukaan nyt olisi tehnyt tässä kohtaa mitään jääkkoa, mutta silloin kun se on vaan tohon Fire in the hole. jos se saattaa polttaa sun nenää tai kuulia, niin antti kyllä. Toisaalta se on ihan, ei tässä nyt kellekään mitään. Pidä kiinni. Kuitenkin tässä hampaan aika vitun luja, se vähän potkaisee jonkin välissä.